se on aina mun hommissa semmoinen kaksiojakoinen juttu, kun on itse ohjaa elokuvan ja sitten tuottaa. Ja kun elokuva on saatu leikattua ja se on, siellä on viimeistä piirtoa myöten kaikki ne, mitä itse halunnut, on niin kuin ohjaajana tosi onnellinen ja hieno fiilis, että saatiin just semmoinen filmi, kun haluttiin. Mutta sitten tuottajana joutuu vielä jännittämään ja odottelee, kuinka tässä käy. Et siitä tämä tämmöinen skitsoluonne varmaan johtuu. Vai taaroja paperilla. Todella tarvitsetä autoista. Tämä menee ihan Libanoniksi, jos tähän ei kovalla kädellä huututa. Joo, meillä on hieno tarina vuonna 85 ja perustuu Eppu ja Juisen ja Popedan musiikkiin ja ne laulun tekstit on tässä aika isossa osassa, vaikka tämä on tehty teatterinäyttämölle musikaalina, niin meillä käytetään niin kuin näiden bändien ja Juisen alkuperäistä musaa ja hauskana yksityiskohta ja kohtana käsikirjoitus. Kolmikkoon muun muassa kaikki henkilöhahmot on näistä biiseistä poimittu nimet, niin Jyrki Boyt kuin Turmiolan Tommit sun muut, että hauska komedia, mutta samaan aikaan myöskin vilpitön rakkaustarina, että se on semmoinen mistä itse tykkää. Ja kyllä musta oli mainio saada Martti Syrjän mukaan ja Pate Mustajärvi Popeda ja sitten Eppu Normaali. Mä olin iloinen, kun ne halusi mukaan ja ne tekee semmoisen kuolemaa halveksuvan cameo-roolin tämmöisen, sanoisiko Ruotsin laivatyyppisenä bändinä pikkutaki päällä. Et se on kyllä, hieno veto jätkiltä. 70-luku meni eikä tule takaisin. Puhe oli, että elinikäinen VIP-kortti ja pukukoodi vapaa. No joo, kyllä siinä aina homma on, että vaikka se mene sen kauemmaksi kuin 85, että mä oon vääntänyt Sibeliuksesta leffan, joka oli 800-luvun loppuun ja loppuvuosi ja Rautavaarasta Helismaasta, joka lähti sodan jälkeisestä ajasta ja näin poispäin. Niin vaikka tämä on vuotta 85, niin kyllä niin kuin autot, vaatteet, kaikki tavarat, oli etsittävä jopa puhelinkopit, niitä ei löydy mistään ja kaikki pikkutilpehöörit, että ei pelattu iPadia ja iPhoneien kanssa, että kyllä Donkey Kongit ja muut Rubikin kuutiot oli kovaa valuuttaa silloin, että on siinä homma ja sitten myöskin puvustaa, meillä on aika paljon joukkokohtauksia ja muita, niin kaikille oikeanlaiset vaatteet ja että aina kun kuvaa leffa, joka kuvaa tätä päivää, niin on helppo viedä kamera niin kuin kadulle ja ei ihan sama, mitä siellä taustoissa näkyy, kunhan on vaan mainio ja hyvänäköinen kuvauspaikka, mutta tässä ei voinut sitä harrastaa, että kaikki piti olla harkittu, jokainen kaduvarteen pysäköity auto tai jokainen kaljapullon etiketti baarissa tai joka ainut tulitikkuaski, että se on niin kuin, se on se. Mutta siinä on myöskin oma viehätyksensä, että leffa on aina hauska aikakone, että siinä pääsee vähän kurkistaa sinne taaksepäin, että uskotta jäljellä, niin vuonna 85 eli ihan ihmisiä ja ne oli vielä ihan neerantaalelaisia silloin. Yeah.